Mikko Koivisto, se on sarja ohi nyt, 3-1 sarjavoitto teille ja seuraavalle kierrokselle. Mites näit tämän viimeisen pelin Kotkassa? Oli tiukka alku, vähän niin kuin kaksi näistä viimeisestä kolmesta pelistä on ollut tiukkaa edes takaisin, ne pääsi vähän jopa eteen siinä alussa. Sitten me saatiin meidän peli rullaamaan, heitot uppos, pelattiin aggressiivista puolustusta, ei annettu niille mitään helppoa niiden hyökkäyksessä ja sit saatiin siitä kaula ja sit se oli aika nopeasti sen jälkeen taputeltu, että me saatiin pidettyä meidän intensiteettipuolustuksessa ylhäällä melkein se 40 minuuttia. Niin tosi hyvä voitto. Tultiin tänne sillä ajatuksella, että se sarja menee tänään poikki ja pystyttiin se tekemään. Sarja poikki. Nyt on pari päivää enemmän lepoa ja treeniaikaa ennen kuin alkaa sitten välierät. Joo, kyllä ainakin joukkueen päälle 30-sille tai ainakin yhdelle päälle 30-sille semmoinen muutama ylimääräinen päivä tekee tässä vaiheessa ihan hyvää. Ollaan kuitenkin aika kovalla tahdilla vedetty nämä 4 peliä tähän, niin ihan hyvä huilahtaa hetki ennen sitten välieriä. Ja luotko, että siinä on sitten seurassa se, että tietysti Kouvo tai Seagulls vastaan, jotka pelaa kuitenkin vähintään yhden päivän pidempään kuin te. Luotko, että se vaikuttaa siinä, jos teidän sarja venyy 5, 6, 7 peliin? Paha sanoa. Mä luulen, että tässä vaiheessa alkaa kaikki kuitenkin jossain määrin tulee se väsymys sitten, että se näkyy. Että sit se on enemmän ehkä se, että kuka pystyy taistelemaan sitten sen läpi ja näin. Mutta en tiedä, katsotaan mihin niiden sarja venyy, ei sitä tiedä.